Laatotustyylejähän on monia, mutta yksi ehkä yleisin tapa tehdä seinän laatotus on se, että tänne alas laitetaan ohjuri, jonka päältä seinän laatotus alkaa. Näitä ohjureitahan on valmiina semmoisia jalallisia niin, ettei tarvitse tehdä reikiä seinään, mutta kun me täällä käytetään tällaisia kauniita rosterisia efektilistoja, laattalistoja, niin me ollaan laitettu tänne puurima ruuveilla seiniin kiinni ohjuriksi meille. Ja se johtuu siitä, että kun tämä rosterilista lähtee sitten tuolta lattiasta asti, niin niitä valmiita ohjureita ei voida tässä nyt käyttää. Ja se täytyy sitten muistaa, että kun tämmöinen rima, mikä ruuveilla on tuolla seinässä kiinni, poistetaan, niin ne ruuvin reijät pitää ehdottomasti paikata. Laattajako kannattaa suunnitella huolellisesti ja nyt tähän kohteeseen suunnittelija on tehnyt valmiit piirustukset, minkä näköinen tästä laatotuksesta pitäisi tulla. Ja nyt tässä lähdetään niin, että vatupassin kanssa tehdään suora linja tuohon seinälle, mistä lähdetään tätä laatotusta sitten tekemään. Laasti sekoitetaan aina puhtaaseen veteen koneellisesti ja tuolla säkissähän lukee ne sekoitusohjeet, eli ensimmäisen sekoituskerran jälkeen annetaan sen 10 minuuttia siellä tekeytyä. Sen jälkeen sekoitetaan uudelleen ja laasti on valmista käyttöön. Tämä laatotushan lähtee siitä, että levitetään laasti ensin tänne seinään ja tämä ensimmäinen kerros tulee suoraan tähän linjaarin päälle, joka on vatupassin kanssa tänne laitettu suoraan. Ja tämä laastihan levitetään tällaisen laastikamman avulla ja laatta määrää sitten, että minkä pituiset piikit tässä kammassa pitää olla. Ja nyt kun meillä on tämän kokoista laattaa, niin 9 millin piikit on ihan hyvät. Ja tämän kamman ainut tehtävähän on saada tämä laasti levitettyä tänne seinään tasaisesti. Ikinähän näin kokonaisilla paloilla nämä laatotushommat menee, että aina niitä joudutaan leikkaamaan, niin kuin nyt tässäkin, kun me lähdetään tästä passilla tehdystä viivasta tänne päin, niin tänne nurkkaan joudutaan leikkaamaan pala, pikkasen ottaa siitä laatasta pois. Laasti ei kannata levittää liian isolle alueelle, että ihan semmoiselle alueelle, mikä noin 15-20 minuutissa kerkee laatottaa. Nimittäin tämä laastin pinta alkaa helposti nahkottumaan, jos se on siinä kovin pitkään avoinna. Ja jos se nahkottuu, se pitää siitä poistaa ja levittää uutta tuoretta laastia tilalle. No nyt kun nämä alimmainen kerros on ladottu tätä ohjuria vasten, niin näissä seuraavissa kerroksissa käytetään sitten saumanarua tuolla välissä. Ja se saumanaru kannattaa pujottaa niin, että laittaa tuota narua tuonne laatan väliin, nostaa toisella kädellä laattaa ilmaan ja tiputtaa narun päälle. Silloin automaattisesti kiinnittää tuon laatan. Ja nämä laatotuslaastithan on nykypäivänä tehty sellaiseksi, että ne mahdollistaa sen, että ilman narujakin voidaan laatottaa, eli ne on niin sanotusti valumattomia laasteja. Tämän laatotuksen ilmeen jujuhan on näissä rosterilistoissa, niillä saadaan tosi makeen näköistä laatotusta aikaiseksi. Nythän nämä laatat on eri paksuisia, samoin tämä lista, ja tarkoitus olisi saada nämä samaan tasoon. Tyylejä tämän asentamiseen on varmaan monia, mutta ajattelin tehdä sen niin, että laitan laastia tähän aika paksun kerroksen ja sitten himmailen tämän listan paikalleen ja mittailen niin, että kaikki tulisi samaan tasoon. Näitä laatotukseen tarkoitettuja listoja on paljon erilaisia ja niitä voi laittaa sitten pystysuuntaisesti, vaakasuuntaisesti, käyttää ulkokulmissa. Ja yksi, missä tämmöinen laatotuslista puolustaa hyvin paikkaansa, niin on keittiön välitilan laatotuksen pääty. Yleensä siellä se viimeinen laatta jää niin, että se lasittamaton reuna näkyy sinne kauas sohvalle asti ja niitä sitten koitellaan kaikilla kiteillä, silikooneilla, maaleilla peitellä sitä päätyä sieltä, mutta siihenkin on olemassa oma päätylistansa. Tätä seinän laatotusta päästään saumaamaan aikaisintaan 1-2 päivän päästä siitä, kun seinä on laatotettu niin, että nuo laatat kerkee siellä rauhassa kiinnittyä ja kuivaa. Ja saumalaasti sekoitetaan aina valmistajan ohjeen mukaan puhtaaseen veteen koneellisesti ja siellä pussin kyljessä lukee sitten se laastin tekeytymisaika. Eli jos se on 10 minuuttia, annetaan sen siellä paljussa tekeytyä. Sen jälkeen sekoitellaan uudestaan ja se on valmista käyttöön. Ja saumalaastista tehdään tämmöistä notkea
ruskeaa koostumukseltaan. Jos se on liian löysää, eli siellä on liian paljon vettä, niin siitä saumaustyöstä ei kyllä tule oikein mitään, eikä saumasta tuu sitten lopputuloksena kovin hyvän näköistä. Se jää liian syvälle. Näitä saumalaastejahan on montaa eri väriä ja tässä kylppärissä käytetään 2 eri väristä saumalaastia. Saumaaminenhan tapahtuu tällaisella solukumilastalla, eli levitellään toi saumalaasti tuohon laattojen päälle ja vähän näin viistottain niin, että ne saumat varmasti täyttyy. Ja kun levitetty saumauslaasti on täällä vähän aikaa kuivannut, sen jälkeen sitä aletaan pesemään. Eli tää pestään kertaalleen, sen jälkeen nämä saumat tikutetaan joko puutikulla, joka on päästä vuoltu pyöreäksi, tai MMJ-kaapelin pätkällä painetaan nuo saumat tiiviiksi ja tasasyviksi. Sen jälkeen se pestään vielä kertaalleen ja annetaan kuivaa niin kauan, että toi pesuvesi kuivaa sellaiseksi hienoiseksi hunnuksi tähän laatan pintaan. Sen jälkeen se vielä kiillotetaan jollain puhtaalla avulla. Vanha teepaita käy esimerkiksi hyvin tähän hommaan. Ja kun saumaus on kuivannut ja se on pölytetty, niin sen jälkeen näihin nurkkiin laitetaan vielä silikoonit. Silikooni pursutetaan silikooniprässin avulla tuonne nurkkaan ja sen jälkeen saippua vettä pullosta perään ja vielä pyyhkästään sormella tai jäätelötikulla se sauma sileeksi.